Onkohan sama salakoodi paperi täällä perhaalissa? Katsotaan. Sen on pakko olla täällä. Mitä itse? Onko se aina karonna? Onkohan se karonna? Mä luulen, että joku on ottanut sen. Ei voi olla ottanut. Ei voi olla ottanut. Mitä ihmettä? Mä löysin sen. Tässä se on. Te ette varmaan saa tästä selvää. Mäkään. Mutta on Japanin muinainen salakoodi, jonka mä varastin Japanista. Jos ette tienneet sitä. No, pidetään ainakin se piilossa, ettei kukaan löydä sitä. Kannattaisiko mun laittaa taskuun? Kannattais varmaan laittaa tän taskuun. Yes. Sinne se menee. Kuka sä oot? Mä oon agentti, poliisi, mikä? Mutta onko sinulla sitä salaihmeen koodia? Onko? Lasken 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kerro, missä se on oikeesti. Ai sää mukaan joku agentti, poliisi, mikä? No, ethän sä näytä yhtään miltä apinalta. Sä oot nakupelle. Ai mitä? Minäkin mukaan joku naku. Fulle. Häh. Mä oon vanha, vahva pappa. Oppup. Oppup. Täh. Sä näytät enemmän pallopäältä. Senkin ideopsi. Mähän oon pallopää. Mun päässä on pallo. Hetkinen, kuka sä oot? Häh? Mä oon palloministeri. Kädet ylös tai ammun, kuka sä oot? Kerro sun nimi heti paikalla. Moi aamu. Mitäs kuuluu? Kukkuluurpuu. Ja mitä? Kuka sä oot? Onks sä ihan sekasin? Mä oon sun kamu. Mikä toi on? Hello! Mitä täällä tapahtuu? Mitäköhän pitää tehdä? Se ei saa paljastua kaikille. Mä aion teille kyllä. Laitan sen takaisin. Ei kun siis kelataan taaksepäin. Kyllä mä sen kyllä. Nyt on aika taistella. No kyllä mäkin aion sulle. Mä oon vanha vaari. Agentti. Ok, vanha vaari. Agentti. Mikä ootko? Ha! Mä en näe mitään. Wow!
Tapaa mua vanha kakkiainen. Tai on mun sut viimeisiä sanoja. Tapoin sen kakkiaisen vihollisen. Oh my god! Mä kostan sulle. Et kosta mitään. Mä oon voittamaton. Wow, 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 Kamu, mitä sä teet? Tapaan kaikki, mitkä näkyy mun edessä. Niin, mä oon myöskin lääkäri. No niin. Tuossa on lääkettä ja... Hei, mitä Kamu sähän mulla mua? Miks? Sori, mä vahingossa aimun sua. Mä en muista, mitä sä sanoit sulle. Oikeestiko? Hetkinen, mä en nyt usko yhtään. Huijat mua, mä tapan sut. Stop. Oh. Mitä? Se meni tuon seinään. Sehän on tossa. Jaa, onneksi ei tänään paljastunut se salakoodihomma. Kamu on täällä taas auttamassa.